Internetistä on tullut merkittävin mielipiteiden manipuloinnin väline. YouTubessa ja muissa sosiaalisen median alustoissa nimittäin on erittäin helppo luoda vaikutelmaa tiettyjen ajatusten ja näkemysten suuresta suosiosta, vaikka todellisuus olisi toinen. Tähän on useita erilaisia tekniikoita, tänään tutustumme yhteen nimenomaiseen niistä ja puhumme vähän psykologiasta niiden takana. Mutta yksi keskeinen psykologinen mekanismi, millä meidän täytyy aloittaa, on niin sanottu sosiaalisen todisteen hakeminen. Ihmisillä on luontainen taipumus katsoa muiden toimia ja mielipiteitä ohjenuorana omille valinnoilleen, erityisesti epävarmoissa ja monitulkintaisissa tilanteissa. Tykkäykset ja myönteiset kommentit YouTubessa ja muissa sosiaalisessa mediassa toimivat nimenomaan sosiaalisena todisteena viestien, että muutkin ihmiset pitävät tiettyä näkemystä tai kommenttia arvossa. Tämä voi johtaa siihen, että katsojat suhtautuvat tällaisiin kommentteihin vakavammin ja saattavat jopa omaksua niissä esitetyt ajatukset ominaan. Tämä on juurtunut syvälle psykologiaamme, sillä haluamme usein sopeutua ryhmään ja tuntea olevamme hyväksyttäviä. Ja itse asiassa psykologiset kokeet ovat osoittaneet, että ihmiset voivat helposti vakuuttua siitä, että tietty mielipide olisi laajasti jaettu, vaikka todellinen tuki olisikin vähäistä tai jopa manipuloitua kokonaan. Esimerkiksi Solomon Ashin konformisuuskokeissa 1950-luvulla ihmisille näytettiin yksinkertainen kysymysasettelu. Mikä 3 viivasta vastasi malliviivaa? Vaikka vastaus oli itse asiassa täysin selvä, koehenkilöt alkoivat epäillä omaa näkemystään, kun ryhmään piilotetut näyttelijät väittivät johdonmukaisesti väärää viivaa oikean mittaiseksi. Tulokset olivat häkellyttäviä. Noin 1/3 koehenkilöistä alkoi mukautua enemmistön mielipiteeseen, vaikka tiesi sen olevan väärä. Toisena esimerkkinä Samiar Youssefin ja hänen kollegoidensa tutkimukset osoittivat, että ihmiset arvioivat konsensusta usein hyvin pinnallisesti. Osallistujat luottivat yhtä paljon johtopäätöksiä, jotka oli tehty aidon konsensuksen, eli useista riippumattomista lähteistä peräisin olevan tiedon, ja valheellisen konsensuksen, eli vain yhdestä lähteestä peräisin olevan tiedon perusteella. Tämä ilmiö säilyi, vaikka osallistujat olivat juuri todenneet, että aito konsensus oli uskottavampi kuin valheellinen. Tämä osoittaa, kuinka helposti väärä tieto voi levitä, kun se saa konsensuksen muodon. Ajatelkaa vaikka tilannetta, jossa kollegat toistavat kaikki samaa tietoa useaan kertaan, jolloin syntyy tunne, että asiasta vallitsisi laaja yksimielisyys. Mutta jos myöhemmin paljastuu, että kaikki kollegat saivat tietonsa samasta lähteestä, eikä heidän johtopäätökset olleetkaan itsenäisiä, suhtautuisitko heidän kantaansa yhtä vakavasti? Youssefin tutkimus osoittaa, että useat ihmiset epäonnistuvat erottamaan aidon ja valheellisen konsensuksen toisistaan uskoen molempia yhtä paljon. No mitä tämä kertoo meille? Yksinkertaisesti sen, että ihmiset ovat taipumaisia uskomaan enemmistöä, vaikka se enemmistö olisikin keinotekoisesti luotu. Ei tarvita kuin näennäinen vaikutelma suuresta yksimielisyydestä, ja jo alkaa epävarmuus vallata mieliä. Palataan sitten takaisin YouTubeen ja omaan kanavaani. Miten tämä ilmiö näkyy täällä käytännössä? Otetaan esimerkki. Tähän olen törmännyt useita kertoja. Videoni saa nopeasti julkaisun jälkeen vaikkapa 100 katselukertaa. Ja tämä kanavahan ei ole erityisen suuri, joten 100 katselukertaa nopeasti videon julkaisun jälkeen on aika hyvä suoritus. Mutta sitten yllättäen kommenttiosioon ilmestyykin viesti, joka minuuttien sisällä on saanut 10 tykkäystä. Mietitään hetki käytännössä. Videoni on saanut vasta pienen määrän katselukertoja, ja useampien katsojien ei olisi edes pitänyt ehtiä huomata kommenttia, saati sitten reagoida siihen näin nopeasti. Melko epätodennäköistä. Toinen esimerkki paljastaa manipuloinnin vielä selkeämmin. Joskus jollekin vanhalle videolle, joka ei juurikaan kerää enää näyttöjä tai herätä keskustelua, ilmestyy yhtäkkiä uusi kommentti, jolla on myöskin välittömästi suuri määrä tykkäyksiä. Mistä nämä tykkäykset ilmestyvät, jos videolla käy enää vain satunnaisia katselijoita? Todellisuudessa kyse on nimenomaan keinotekoisesta vaikuttamisesta, jossa yksi käyttäjä hallinnoi useita tilejä, joiden avulla hän sitten manipuloi näkyvyyttä ja luo vaikutelmaa laajemmasta kannatuksesta kuin mitä oikeasti on olemassa hänen mielipiteelleen. Kyseessä on siis mitä todennäköisemmin keinotekoinen tykkäysten luominen. Sama käyttäjä tai käyttäjäryhmä hallinnoi useita tilejä, jotka nopeasti ja koordinoidusti tykkäävät yhdestä tietystä kommentista. Tämmöinen toiminta näkyy totta kai erityisesti videoissa, joissa aihe on poliittisesti latautunut, kuten äärioikeiston tai Venäjän disinformaatiota käsittelevissä keskusteluissa. Korostettakoon, että en yritä täällä sanoa, että kaikki mielipiteet, missä joku on minun kanssani eri mieltä jostain asiasta, olisivat manipulaatiota. Se ei ole se pointti tässä. Pointti on nimenomaan siinä, että kun minulla on kommentti, joka saa epärealistisen määrän reaktioita hyvin lyhyessä ajassa, voimme päätellä siinä olevan jotain vähän kyseenalaista takana. Ja tätä ilmiötä en ole nähnyt missään muualla kuin silloin, kun minulla on äärioikeiston mielipiteitä tai venäläistä disinformaatiomielipidettä levittäviä kommentteja. Tällainen viittaa vahvasti koordinoituun epäaitoon toimintaan.
Tällaisessa toiminnassa yksittäinen taho voi hallinnoida nimenomaan useita tilejä, joita käytetään luomaan keinotekoista sitoutumista, kuten tykkäämään omista tai muiden saman verkoston jäsenten kommenteista. Näiden verkostojen tavoitteena on usein harhauttaa yleisöä tietyn sisällön suosiosta tai peittää toimijoiden todellisia henkilöllisyyksiä ja motiiveja. En ole missään mielessä riittävän suuri vaikuttaja, että kauttani voitaisiin saavuttaa suuria massoja, ja silti myös tällaisen kanavaan kohdistetaan tällaista vaikuttamista. Ja vaikka kanavallani kommentin saamat tykkäykset lyhyessä ajassa saattavat vaikuttaa pieneltä asialta, ne voivat olla oikeasti osa laajempaa valheellisen konsensuksen luomista digitaalisissa ympäristöissä. Tämä luo kognitiivista vinoumaa, joka saa ihmiset ylikorostamaan sitä, kuinka laajalti nämä mielipiteet, uskomukset ja käyttäytymiset ovat muiden jakamia. Verkossa tämä ilmiö voi voimistua kaikukammioiden ja suoratin kuplien kautta, joita sosiaalisen median algoritmit luovat. Nämä algoritmithan pyrkivät pitämään meidät sitoutuneena tiettyihin somepalveluihin, tarjoamalla meille aina lisää samankaltaista sisältöä, mistä jo pidämme, erityisesti sellaista, mikä vahvistaa olemassa olevia uskomuksiamme ja antaa virheellistä kuvaa lopulta siitä, kuinka yleisiä nämä näkemykset todellisuudessa ovat. Luonnollisesti omat kokemuksemme ohjaavat meidän arviointiamme, mikä johtaa tällaiseen niin sanottuun egocentriseen vinoumaan. YouTuben kaltaisilla alustoilla tykkäykset ja kommentit toimivat merkittävinä merkkeinä suosiosta ja hyväksynnästä. Ja on tärkeää siksi ymmärtää, että näitä mittareita voidaan helposti manipuloida. Ostetut tykkäykset ja kommentit tai koordinoitu tykkäystoiminta voi luoda petollisen kuvan laajasta tuesta tietyille kommenteille tai näkemyksille. Ketkä sitten voivat olla tämän toiminnan takana? Motivaatiot voivat olla moninaisia. Yksilöitä tai ryhmiä, joilla on tiettyjä ideologisia agendoja, he voivat pyrkiä normalisoimaan tai vahvistamaan näkemyksiään. Valtioiden tukemat disinformaatiokampanjat voivat puolestaan tähdätä yhteiskunnallisen epäsopun luomiseen tai yleisen mielipiteen ohjaamiseen. Myös yksittäiset pahantahtoiset toimijat voivat yrittää manipuloida verkkokeskusteluja omiin tarkoituksiinsa. Mutta miksi tällä kaikella on väliä? Syy on yksinkertainen. Ihmiset ovat taipuvaisia pitämään suosittuja mielipiteitä luotettavina. Kun kommentti näyttää heti julkaisun jälkeen suositulta, saatamme alkaa ajatella, että se heijastaa yleistä mielipidettä, vaikka näin ei olisi. Tällä keinotekoisen konsensuksen luomisella voi olla merkittäviä vaikutuksia. Kun kommentilla on jo paljon tykkäyksiä, ihmiset saattavat ottaa sen vakavammin, olettaen sen edustavan yleistä mielipidettä. Ja tämä voi johtaa laumakäyttäytymiseen, jossa ihmiset omaksuvat uskomuksen tai käyttäytymisen yksinkertaisesti siksi, että se vaikuttaa suositulta. Se voi luoda pelotevaikutuksen, jolla eriävää mielipidettä omaavat henkilöt eivät välttämättä uskalla tuoda näkemyksiään esiin, jos he kokevat vahvan yhtenäisen vastustuksen niitä vastaan. Ja tämä kaikki liittyy laajempaan verkkomanipuloinnin ja disinformaation ongelmakokonaisuuteen, jossa keinotekoisesti paisutettua sitoutumista käytetään yleisesti tiettyjen narratiivien levittämiseen ja julkisen keskustelun ohjaamiseen. Tällä voi olla todellisia vaikutuksia poliittisiin mielipiteisiin, sosiaalisiin asenteisiin ja jopa käyttäytymisiin, ja on jonkin verran näyttää, että länsimaissa erityisesti nuorten miesten mielipiteet ovat manipuloitu tiettyyn suuntaan, mikä selittää voimakkaasti sen, että miesten ja naisten mielipiteet esimerkiksi ovat alkaneet nuorilla erityisesti eroamaan siinä, missä nuoret miehet ovat erittäin voimakkaasti nykyään lähteneet kallelle äärioikeistoa kohti, ja naiset taas eivät. Mutta miten voimme tunnistaa mahdollisesti epäaitoa sitoutumista? On olemassa tiettyjä vihjeitä, joihin kannattaa kiinnittää huomiota. Yksi on lyhyet ja sisällöttävät kommentit, jotka eivät liity videon tai julkaisun aiheeseen mitenkään. Toinen on profiilit, joilla on vähän tai ei ollenkaan omia julkaisuja, joilla on geneeriset käyttäjänimet tai epäilyttävä luontipäivä, esimerkiksi useita tilejä, jotka on luotu samaan aikaan. Näitä ei välttämättä aina näe, esimerkiksi YouTubehan ei näytä, kuka on tykännyt mistäkin julkaisusta. Sitten on nopeat ja samanaikaiset tykkäykset uusille kommenteille, kuten aikaisemmassa esimerkissä, niin tämä on merkittävä vihje manipulaatiosta. Lisäksi se, että kommentilla on paljon tykkäyksiä verrattuna esimerkiksi julkaisun tai videon kokonaisnäyttökertoihin tai tykkäyksiin. Sitten ovat toistuvat teemat, eli samankaltaiset kommentit, jotka edistävät tiettyjä näkemyksiä ja toistavat samoja aiheita uudestaan ja uudestaan. Sitten on se, että kommentoijien profiilit tai kielet eivät vastaa kanavan odotettua yleisöä, ja lopuksi on se, että selittämättömät tykkäykset tai kommenttien lisääntymiset erityisesti poliittisissa sisällöissä. Tiivistettynä, keinotekoisen tuen rakentaminen on yksi tehokkaimpia tapoja vaikuttaa mielipiteisiimme. Konsensusilluusio on voimakas psykologinen ilmiö, jota voidaan hyödyntää verkossa koordinoitujen epäaitojen toimien avulla luomaan väärä kuva laajasta tuesta tietyille näkemyksille. On oleellista olla tietoisia näistä taktiikoista, erityisesti herkissä ja polarisoivissa verkkokeskusteluissa. Kannattaa aina olla kriittinen, eikä automaattisesti olettaa, että korkeat sitoutumisluvut heijastavat aitoa suosiota. On aina syytä harkita verkkokeskustelujen lähdettä ja kontekstia. Yksi salaliittoteoria, johon melkein haluaisin uskoa, kuuluukin näin. Tubettajia manipuloidaan.
Nimittäin, jos haluaisit, että tubettajat laajasti levittäisivät vaikkapa Venäjän myönteistä propagandaa, yksi keino on tuottaa tubettajille parempia lukuja silloin, kun he levittävät sellaista. Eli esimerkiksi antaa keinotekoisesti lisää näyttöjä, lisää tykkäyksiä ja häntä tukevia kommentteja silloin, kun kyseinen tubettaja tekee sisältöä, mikä sopii siihen agendaan, mitä manipuloiva taho haluaa levittää. Ja olen ollut suhteellisen varma, että merkittävää määrää tubettajia nimenomaan manipuloidaan näin. He näkevät omista statistiikoistaan, että silloin kun he käsittelevät aiheita, mitä nyt vaikkapa Venäjä haluaa, että he käsittelevät oikealla tavalla, silloin he saavat enemmän näyttöjä, he saavat enemmän tykkäyksiä, he saavat kommentteja, jotka tukevat heitä. Mutta jos he lähtevät poikkeamaan Venäjän vaatimasta linjasta, yhtäkkiä alkaakin tulemaan kriittisiä kommentteja ja näyttöjä tulee vähemmän. Tällainen manipulaatio on tapa, millä vähältä rohkaistaan erityisesti poliittisia tubettajia oikeaan suuntaan, eli annetaan heille ikään kuin erilaisia insentiivejä lähteä siihen Venäjän tukemaan linjaan. Venäjän äärioikeisto on nyt yksi esimerkki. Varmasti tämän tapaista manipulaatiota tapahtuu muualtakin, mutta näin selkeänä se näkyy ainoastaan tuosta kyseisestä suunnasta. Pidän myös valitettavan todennäköisenä, että tämä lemmikki salaliittoteoria ei pelkästään ole salaliittoteoria, vaan itse asiassa pitää paikkansa. Näin tämän manipulaation nimittäin omien kommenttieni kohdalla myös hyvin voimakkaasti. Ja kanavani on aivan liian pieni, että merkittävämpää panostusta siihen tehtäisiin. Jos näinkin pieni kanava huomaa tämän tapaista painetta, suuremmilla kanavilla tämä paine on varmasti olemassa ihan eri luokassa. Toivottavasti tästä videosta kuitenkin irtosi jotain Mutta mitä mieltä itse olette? Oletteko nähneet tätä ilmiötä? Oletteko nähneet keinotekoisesti boostattuja kommentteja tai muuta, mikä herättäisi epäluulon? Kertokaa kommenteissa, minkä näköisiin manipulaatioyrityksiin olette itse verkossa törmänneet. Toivottavasti tästä videosta oli hyötyä ja opit siitä jotain uutta. Kanava kannattaa pistää tilaukseen, jos haluat oppia lisää tekoälystä, digitaalisista taidoista ja internetin ilmiöistä, kuten tämä. Ja jos haluat tukea kanavaa, muista myös, että voit liittyä kanavan jäseneksi YouTubessa. Jäsenet pääsevät nimittäin katsomaan tulevat videoni etukäteen sekä saavat joka kuukausi eksklusiivisia videoita, jotka ovat vain jäsenille. Ja jäsenvideoissa ei myöskään sitten ole mainoksia, mikä on pieni bonus. Jos haluat tukea kanavaa muuten, muista, että jokainen kommentti ja tykkäys auttaa kanavaa myös ja olen niistä hyvin kiitollinen, kuten myös siitä, että katsoit videon loppuun asti. Webove kiittää ja kuittaa.